Seuraavaksi on tarkoitus, että tutustutaan lapsille ja perheille suunnattuihin kohtaamispaikkoihin. Kaikkien alueiden toimijoita, kaikkia toimijoita ei ole erikseen esiteltynä, mutta voimme ottaa näitä videoesittelyjä ehkä sellaisina esimerkkeinä, että tällaista toimintaa on. Ja jos sinulle itsellesi sopivaa paikkaa ei näistä esittelyistä löydy, niin kannattaa olla yhteydessä esimerkiksi Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen perhekeskukseen, oman alueen seurakuntaan, Mannerheimin lastensuojeluliittoon tai Folkhälsaniin näistä lapsille ja perheille suunnattujen kohtaamispaikkojen osalta. Myös chatin kautta voi kysyä, siellä on asiantuntevaa neuvontaa tänään paikalla. Ja sitten mä kannustaisin, että voidaan tässä sen webinaarin kuluessa esittäytyä tuon chatin kautta. Pakko ei ole, mutta on mahdollista esittäytyä. Ja on kiva kuulla, että keitä siellä linjoilla on, mutta on täysin sallittua ja mahdollista olla ihan täysin anonyymisti siellä linjoilla. Että mikään pakko esittäytymiseen ei tietystikään ole. Mutta jos mennään näihin esittelyihin sitten seuraavana, eli ensimmäisenä kuullaan Espoon keskuksen perhekeskuksen kohtaamispaikka Keitaan esittely. Moikka! Mä oon Elina Wetterstrand ja toimin kohtaamispaikkakoordinaattorina tässä Espoon keskuksen perhekeskuksen kohtaamispaikka Keitaassa. Ja mä oon Anni Hirvonen ja toimin Elinan kanssa yhdessä täällä Keitaassa kohtaamispaikkakoordinaattorina. Ja meidän tarkoitus on nyt kertoa lapsiperheiden kohtaamispaikkatoiminnasta tällä Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueella. Joo, eli kohtaamispaikkatoiminnan tavoitteena on mahdollistaa lasten ja nuorten ja perheiden osallisuutta, vahvistaa vanhemmuutta, edistää perheiden voimavaroja ja hyvää arkea, ja vähentää yksinäisyyden tunteita ja vahvistaa yhteisöllisyyttä. Ja kohtaamispaikkatoimintaa järjestetään perheille maksuttomana lähipalveluna järjestöjen, kuntien, seurakuntien sekä hyvinvointialueen tuottamana. Tällä hetkellä olemme täällä perhekeskuksen kohtaamispaikka Keitaassa. Ja ensin esitellään teille Keitaan tilat ja sen jälkeen kerrotaan tarkemmin vielä Keitaan toiminnasta. Kohtaamispaikka mahdollistaa yhdessäolon, vertaistuen, juttelun ja leikkiseuran. Ja kohtaamispaikkatoimintaan kuuluvat osana kävijäkyselyt sekä jatkuva arviointi, jotta voidaan vielä paremmin vastata kävijöiden tarpeisiin ja toiveisiin. Ja kohtaamispaikkatoimintaa voi olla myös iltaisin sekä viikonloppuisin. Ja kohtaamispaikassa on mukana monia eri toimijoita ja näin ollen se mahdollistaa monipuolisen osaamisen ja tekemisen. Kohtaamispaikkatoimintaa voidaan toteuttaa vapaaehtoisvoimin tai sitten ammattilaisten vetämänä. Ja tässä webinaarissakin jatkossa tuutte kuulemaan erilaisia tapoja toteuttaa kohtaamispaikkatoimintaa. Kohtaamispaikkatoimintaa ohjaavia arvoja on kunnioittava, yhdenvertainen ja arvostava kohtaaminen. Ja toiminnassa se yksi tärkein asia on se kävijöiden osallisuus. Ja kohtaamispaikkatoiminnassa pyritään myös huomioimaan ekologisuus ja kestävän kehityksen arvot. Keitaan toimintaan kuuluu myös erilaiset tapahtumat ja tempaukset. Nyt loppuvuodelle muun muassa Lasten oikeuksien viikolla toimijat järjestävät ohjelmaa, joka liittyy lasten hyvinvointiin. Hyvinvointi on tänä vuonna Lasten oikeuksien viikon teemana. Lisäksi joulukuussa meillä on joulupaja, jossa yhdessä toimijoiden kanssa järjestetään lapsiperheille jouluaskartelua. Keitaassa on myös järjestetty nyt 2 yhteiskehittämispäivää. Toukokuussa oli ensimmäinen ja nyt lokakuussa oli toinen. Ja sen tarkoituksena on yhteistyön lisääminen ja ideoiden ja ajatusten kokoaminen Keitaan kehittämiseksi. Ja mukana päivässä on ollut Keitaan kävijöitä, toimijoita sekä perhekeskuksen työntekijöitä. Moikka, mä oon Anri ja mä oon palveluneuvojana tässä infossa. Ja kun tuut käymään, niin multa voi aina kysyä kaikkea. Tässä on nähtävillä Keitaan viikko-ohjelmaa. Maanantaisin meillä ei tällä hetkellä ole ohjattua toimintaa,
Kaikki ovat kuitenkin tervetulleita avoimeen kohtaamispaikkaan leikkimään ja viettämään aikaa lapsien ja ystävien kanssa. Tiistaisin Espoon monikulttuuriset lapset ja nuoret ry järjestää kohtaamiskahvilan kello 10-12. Seurakunnan perhekahvila toteutuu iltapäivissä kello 13.15. Ja tiistai-illoissa kello 17 Espoon monikulttuuriset lapset ja nuoret järjestää toistoryhmän, mikä on tarkoitettu suomen kielen alkeiden opiskeluun. Keskiviikkoisin Mannerheimin lastensuojeluliitto pitää perhehaavitoimintaa kello 10-11.30. Ja Espoon kaupungin kototiimi, joka on vieraskielisten kotivanhempien palveluohjaus, toteutuu kohtaamispaikassa kello 10-12. Torstaisin MLL:n kohtaamiskahvila on kello 10-12. Samaan aikaan MLL:n kanssa kohtaamispaikkaan jalkautuu Helsingin Ensikodin Baby Walkin toiminta. Voit tulla tapaamaan perheterapeuttia ja keskustella esimerkiksi odotusaikaan tai vauva-aikaan liittyvistä ajatuksista, tuntemuksista kello 10-11.30. Torstai-iltapäivissä MLL toteuttaa avoimia vertaistapaamisia erityislasten perheille kello 13-14.30. Perjantaisin aina parillisina viikkoina kello 9-12. Hello Espoo Infon sosiaaliohjaaja jalkautuu Keitaaseen. Hello Espoo Info on palveluohjausta vieraskielisille espoolaisille. Toivotellaan kaikki lämpimästi mukaan kohtaamispaikka Keitaan toimintaan. Ja sitten seuraavana kuullaan Espoon asukaspuistojen toiminnasta, erityisesti Suvelan asukaspuisto siinä esimerkkinä, mutta samalla koko Espoon asukaspuistotoiminnasta. Tervetuloa Espoon keskukseen Suvelan asukaspuistoon. Asukaspuistot Espoossa ovat perheiden kohtaamispaikkoja, joissa on mahdollisuus tavata muita perheitä ja leikkiä yhdessä toisten kanssa. Espoossa on yhteensä 16 asukaspuistoa eri puolilla kaupunkia. Meillä Suvelassa tilamme ovat esteettömät. Asukaspuistot Espoossa on tarkoitettu eri-ikäisille lapsille ja varhaisnuorille sekä heidän vanhemmilleen ja hoitajilleen. Asukaspuistot ovat avoinna arkisin kello 8-16. Meillä Suvelassa asukaspuiston toiminta on hyvin yhteisöllistä. Suunnittelemme toiminnan yhdessä asiakkaiden kanssa heidän omista tarpeistaan lähtien. Meillä pääset sinäkin vaikuttamaan. Asukaspuistot Espoossa tarjoavat toimintaa lapsille ja aikuisille ohjatuissa ja itseohjautuvissa ryhmissä sekä sisällä että ulkona. Suvelassa järjestämme monipuolista lasten kehitystä ja kasvua tukevaa toimintaa, muun muassa musiikkihetkiä ja liikuntaa. Aamupäivisin toimintamme on suunnattu alle kouluikäisille lapsille. Puistossa toimimme kaikki yhdessä ja pienimmätkin pääsevät osallisiksi. Alle kouluikäiset lapset osallistuvat toimintaan yhdessä vanhemman tai muun heitä hoitavan aikuisen seurassa. Iltapäivien toiminta on suunnattu koululaisille. Asukaspuistot tarjoavat pienille koululaisille mahdollisuuden valvottuun aamu- ja iltapäivätoimintaan. Asukaspuistot sopivat omatoimisille ja itsenäisille koululaisille, joiden on helppo tulla toimeen muuttuvissa ryhmätilanteissa. Espoon kaupunki tarjoaa koululaisille mahdollisuuden maksulliseen välipalaan. Koulujen loma-aikoina asukaspuistoon on mahdollista tulla tarvittaessa vaikka koko päiväksi. Koululaistoimintamme on muuten välipalaa lukuun ottamatta maksutonta. Espoon asukaspuistossa on myös vauvaperhetoimintaa.
Meillä Suvelan asukaspuistossa on tiistai-aamuisin veikeät vauvat, jolloin ohjattu toiminta on suunnattu alle 1-vuotiaille vauvoille ja heidän perheilleen. Sisätilamme ovat silloin varattu vauvaperheille kello 9.30–11.30. Veikeissä vauvoissa korostuu vertaistuki ja samalla vauvat tutustuvat muun muassa musiikkiin, liikuntaan ja taiteisiin. Veikeissä vauvoissa käy välillä myös eri alojen asiantuntijoita. Toiminta Espoon asukaspuistossa on avointa ja maksutonta, eikä ennakkoilmoittautumista tarvita. Toiminta perustuu vapaalle, mukavalle yhdessäololle. Asukaspuistoihin kaikki ovat tervetulleita asuinpaikasta riippumatta. Meillä Espoon asukaspuistossa on pitkin vuotta erilaisia tapahtumia ja juhlia. Me Suvelassa järjestämme yhteistyössä seurakunnan kanssa joulun alus- ja pääsiäistapahtumat. Sen lisäksi vietämme perinteisiä juhlapäiviä, kuten laskiaista ja vappua. Järjestämme välillä myös päiväkodeille ja perheille yhteisöllisiä tapahtumia. Suvelan asukaspuistossa toimii myös maksuttomat kerhot 2–5-vuotiaille lapsille. Kerhoja on 2, 3 ja 2 päivän kerhot. Kerhoissa ollaan ilman vanhempia ja sen kesto on 3 tuntia. Kerhossa työskentelee varhaiskasvatuksen opettaja ja varhaiskasvatuksen lastenhoitaja. Kerhossa lapsi pääsee harjoittelemaan sosiaalisia taitoja ja ryhmässä toimimista. Kerhot tarjoavat laadukasta ja mielekästä tekemistä ja ne on suunnattu kotihoidossa oleville lapsille, jotka asuvat Espoossa. Toiminnalla tuetaan lapsen kasvua ja kehitystä sekä perheiden kasvatustyötä. Kerhot tarjoavat myös vaihtoehdon koko- tai osapäiväisille varhaiskasvatukselle. Espoon kaupungin kerhoihin haku tapahtuu osoitteessa www.espoonvarhaiskasvatus.fi. Me Suvelan asukaspuistossa teemme monenlaista yhteistyötä monen eri lähialueen tahon kanssa. Suvelan asukaspuisto löytyy Suvelasta läheltä Espoon keskustaa. Osoitteemme on Kirstintie 24. Olemme samassa rakennuksessa seurakunnan kanssa. Meidän sisäänkäytymme sijaitsee leikkipihan puolella. Olet lämpimästi tervetullut meille. Nähdään Suvelan asukaspuistossa. Lisätietoja meistä ja toiminnastamme on nettisivuillamme osoitteessa www.espoo.fi/Suvelan asukaspuisto. Meidät löydät myös somesta. Sitten seuraavana kuullaan Kauniaisten avoimesta perhetoiminnasta. Siitä meille PowerPoint-esityksen tulee kertomaan Lea Holopainen. Tervetuloa. Haluatko itse jakaa sen vai jaetaanko täältä? No jos sä pystyt jakamaan, niin voisihan se olla helpompi. Mulla jotenkin tää käy vähän hitaalla tää kone. Mutta joo, hei kaikille. Mä oon tosiaan Lea ja toimin Kauniaisten avoimessa perhetoiminnassa ja tulin nyt kertomaan vähän teille meidän toiminnasta. Elikkä tosiaan meidän toiminta on suunnattu lapsiperheiden kohtaamispaikaksi ja erityisesti meillä käy 0–3-vuotiaiden lasten perheitä. Ja meidän toiminnan tarkoituksena on antaa apua ja tukea lapsiperheen arkeen, olla semmoinen hengähdyspaikka kiireisen arjen keskellä ja yksi pääpointeissa on myös totta kai sitten vertaistuen luominen, sillä meillä käy paljon samassa elämäntilanteessa olevia lapsiperheitä ja sitten aika luonnollisesti on ollut silleen, että meiltä sitten siirrytään varhaiskasvatukseen, niin me ollaan toki myös semmoista päiväkotivalmiuden vahvistamista. Tässä on tälleen viikko-ohjelma karkeasti laitettuna. Meillä on silleen, että niin kun toi avoin toiminta tarkoittaa, tai noi kellonajat, kun on tiistai, keskiviikko, torstaista avointa toimintaa, niin se on se ainut aika, kun meille voi sinne avoimeen tulla sitä aikaa viettämään, eli maanantaisin
meillä ei ole siellä ovet auki ollenkaan, ja sitten perjantaisin meidän tiloissa toimii tuollainen MLL:n perhekahvila, ja sitten meillä on 2 vauvaryhmää, joista kerron sitten vähän kohta lisää, mutta ne toimii tiistai- ja keskiviikko-iltapäivissä. Eli tosiaan tämä meidän 0-3-vuotiaiden lapsiperheiden avoin toiminta toimii tiistaisin ja keskiviikkoisin 9-12 ja torstaisin sitten 9-13. Ja tämä toiminta on aika semmoista vapaata. Me ollaan paljon huoltajien niin kuin, mielipiteitä siihen kysytty, ja aina isoin toive on se, että saa vaan viettää rauhassa aikaa ja hengähtää ja juoda vähän kahvia. Ja sitten meillä tosiaan aina siinä niin kuin heti aamusta on jotain pientä ohjelmaa, että muskarihetkeä tai askartelua tälleen vuoden aikoihin ja juhlapyhiin liittyen, tai jotain muuta muovailua tai ohjattua palapelihetkeä. Siellä meidän tiloissa niin perheet voi sitten yleensä niin kuin sen hengähdyshetken jälkeen niin lämmittää ruuan ja syö eväät ja sitten siirtyä yleensä päiväunille lasten kanssa sen jälkeen. Ja lisäksi kaupunki tarjoaa siellä kahvia ja teetä aikuisille. Sitten ehkä silleen vähän lasten näkökulmasta sitä meidän toimintaa. Eli meillä on monenlaista erilaista toimintaa ja askartelua ja touhua ja mahdollisuutta, mutta meidän toiminnan niin kuin päätarkoituksena on vahvistaa sen niin kuin lapsen ja aikuisen yhteyttä siellä. Eli me työntekijät ollaan enemmän sitten siellä vahvistamassa niin kuin sitä vanhemmuutta ja sen kautta sitä lapsen ja aikuisen niin kuin yhteyttä. Ja meillä paljon leikitään ja luetaan ja askarellaan ja muovaillaan päivittäin. No sitten nämä meidän vauvaryhmät niin sanotusti, eli alle 1-vuotiaiden lasten perheet, niin on tosiaan tiistai-iltapäivisin meillä on alle 6-kuukautiset vauvat ja heidän vanhemmat, ja keskiviikkoisin sitten on 6-11-kuukautiset. Ja tämä on ehkä vähän erilaista toimintaa, ne on vähän ehkä rauhallisempia ne iltapäivät, ja niissä on semmoista vapaata yhdessäoloa ja keskustellaan perheen arkeen liittyvistä asioista, ja sitten meillä on aina yhteinen muskarihetki. Yleensä semmoisia vaikka lapsen, kun tuli pakkaset, niin keskusteltiin paljon, että mitä puetaan vauvalle ulos ja miten vauva nukkuu ja mitä voi alkaa minkäkin ikäiselle vauvalle syömään, ja semmoisia tosi arjen asioita yleensä yhdessä keskustellaan tuossa, kun vauvat sitten makoilee tuossa matolla. No sitten meidän avoimen perhetoiminnan tavoitteet, niin kuin mä vähän jo aikaisemmin kerroinkin, niin ehdottomasti se ykköstavoite on se vanhemmuuden tukeminen sekä sitten sen lapsen ja aikuisen vuorovaikutuksen vahvistaminen. Lisäksi meillä tietenkin perheiden voimavaroja lisätään ja tuetaan, ja sellainen perheiden yhteisöllisyys vahvistuu sen toiminnan avulla. Lisäksi niitä vertaistuen hetkiä on meillä, ja sitten paikalla on aina niin kuin ammattilainen, josta on matala kynnys sitten hakea apua ja tukea ja ohjataan sitten eteenpäin tai näin. Sitten vielä muutama lisätieto. Ensinnäkin mä en sitä tuohon tajunnut silloin kirjoittaa, mutta meillä on toiminta siis suomeksi sekä ruotsiksi ja sitten totta kai myös englanniksi ja tulkin avulla mahdollisesti muitakin kieliä, mutta että esimerkiksi lauletaan aina suomeksi sekä ruotsiksi. Ja meidän toiminta on Turmannin puistotie 1. Se on Kauniaisissa semmoinen vanha päiväkoti kaupungin talon takana. Ja se piha-alue on siinä aika iso ja kiva, ja se on myös perheiden käytössä sit aina myös. Ja meillä on
ympäristö ja ei ole ilmoittautumisvelvollisuutta eikä tietenkään maksa mitään. Ja meistä löytää parhaiten lisätietoa meidän kotisivuilta tai sitten Facebookia aika ahkerasti päivitetään, niin Facebookista myös. Siinä varmaan mulla semmoiset pääpointit, mitä tulee mieleen meidän toiminnasta. Paljon kiitoksia, Lea. Kiitos. Vielä kannustan, että jos haluatte esittäytyä, niin tuonne chatin kautta voi kertoa kuka on, jos haluaa. Ja vaikka esitellä toimintaa, jos sellaista järjestätte, tai sitten jos olette ihan vaan kuulolla, niin ei siis tarvitse sinne esittäytyä, mutta jos haluatte, niin olkaa hyvät. Seuraavana kuullaan Kirkkonummen asukaspuistojen toiminnasta. Kirkkonummella toimii 3 avoimen varhaiskasvatuksen asukaspuistoa. Pienarpiha Masalassa, asukaspuisto Fyyri keskustassa sekä Veikon Vintti Veikkolassa. Kirkkonummen asukaspuistot ovat avoimia ja maksuttomia lapsiperheiden kohtaamispaikkoja, jonne lapset ja huoltajat ovat tervetulleita omien aikataulujensa mukaisesti viettämään aikaa ja tapaamaan muita perheitä. Asukaspuistot ovat avoinna arkisin kello 9 kello 16. Asukaspuistoissa järjestetään perheille myös yhteistä ohjattua toimintaa. Lapset osallistuvat asukaspuistotoimintaan yhdessä huoltajan tai muun aikuisen kanssa. Lasten ja vanhempien toiveilla, tarpeilla ja ideoilla on suuri merkitys avoimen varhaiskasvatustoiminnan suunnittelemisessa ja kehittämisessä. Asukaspuistoista on myös mahdollista saada tietoa alueen muista lapsiperhetoimijoista. Avointa varhaiskasvatustoimintaa ohjaa Kirkkonummen varhaiskasvatussuunnitelma, ja toimintaa suunnitellaan, toteutetaan ja arvioidaan yhdessä asiakkaiden kanssa. Monipuolinen toiminta pitää sisällään esimerkiksi liikuntaa, musiikkia, metsä- ja potaretkiä, kädentaitoja sekä vauvaperhetoimintaa. Kirkkonummen kaikki asukaspuistot ovat myös vihreä lippu toimijoita. Seuraavaksi kuullaan lyhyt esittely kustakin asukaspuistosta. Asukaspuisto Pienarpiha Masalassa osoitteessa Pienarkuja 4 toimii entisessä päiväkotirakennuksessa. Asukaspuistolla on oma piha sekä kotoisat sisätilat, jossa viihtyvät kaikki. Asukaspuisto Fyyri sijaitsee Fyyrin kirjastotalossa Kirkkonummen keskustassa osoitteessa Kirkkotori 1. Fyyri on monitoimitalo, jossa kaikille löytyy tekemistä. Muun muassa asukaspuiston satutila houkuttelee leikkiin ja lukemiseen. Asukaspuisto Veikon Vintti sijaitsee Veikkolan keskustassa osoitteessa Pihtakuja 4. Se toimii päiväkodin kanssa samassa rakennuksessa. Veikon Vinttiä kutsutaan myös perheiden toiseksi olohuoneeksi. Toimintaa järjestetään kodinomaisissa sisätiloissa ja lähipuistossa. Lisätietoja asukaspuistojen toiminnasta sekä asukaspuistojen viikko-ohjelmat löytyvät Instagramista käyttäjänimellä @Kirkkonummen asukaspuistot sekä asukaspuistojen omilta Facebook-sivuilta. Sitten meidän matka läntisellä Uudellamaalla jatkuu
tuonne Vihtiin. Kuullaan Vihdin seurakunnan lapsiperheille suunnatusta kohtaamispaikkatoiminnasta sit seuraavana. Tervetuloa Vihdin kohtaamispaikkaan. Ruoka tässä ihan ensimmäisen perheille ja asiakkaille. Mitäs tänään syödään? Oliko meillä tänään lihapullaa, kastiketta ja perunaa? Päivällisestä 3 € aikuisilta ja lapset syövät ilmatteeksi, alle kouluikäiset. Ja tällä me aloitetaan tämä meidän toiminta täällä kerhossa. Kun kohtaamispaikka toimii Vihdin seurakuntatalolla, niin kaikki tilat on esteettömiä. Tänne pääsee vaunuilla ja pyörätuolilla ja rollaattorilla, joten tilat on täysin esteettömät. Olen vapaaehtoinen ja annan vertaistukea. Ja auttelen tässä näissä hommissa, mitä nyt tarvitsee täällä kohtaamispaikassa. Leikit. Käykö täällä kavereita? Joo. Kohtaamispaikoissa tarjotaan tukea vanhemmuuteen ja tuetaan perheiden osallisuutta. Lapsilla on mahdollisuus leikkiä ja askarrella. Kaikille on tarjolla hyvää seuraa ja hyvää ruokaa. Viikoittain toiminnalla tavoitetaan 50 vihtiläistä perhettä. Lisää tietoa kohtaamispaikoista Vihdissä varhaiskasvatuksen omilta sivuilta siivensuojassa.net. Yes. Ja sitten kuullaan Siuntiosta, Mannerheimin lastensuojeluliiton perhekahvilatoiminnasta. Näitä perhekahviloitahan Mannerheimin lastensuojeluliiton toimintana kokoontuu tosi laajasti monessa paikassa, että voi hyvin olla, että siellä omassakin lähileikkipuistossa tai asukaspuistossa tai vastaavassa kokoontuukin perhekahvila. Mutta tänään kuullaan Siuntion esimerkki aiheesta.
Noin. Ja sitten seuraavana Hankoon käy meidän matka ja siellä Hangon Pikkulillan esittäytyy seuraavana. Pikkulilla on kaksikielinen ja maksuton avoin varhaiskasvatustoiminta Hangossa kaikille, jotka ovat kotona alle kouluikäisten kanssa. Toimintaa ohjaa Hangon kaupungin varhaiskasvatussuunnitelma ja Pikkulillan oma toimintasuunnitelma. Laadukasta avointa varhaiskasvatustoimintaa toteutetaan yhdessä huoltajien kanssa. Päivittäiset keskustelut ovat tärkeitä jokapäiväisessä toiminnassamme. Huoltajat tapaavat muita perheitä ja heillä on mahdollisuus luoda uusia aikuiskontakteja sekä lapset voivat harjoitella sosiaalisia taitoja muiden lasten kanssa. Tarjoamme mahdollisuuden luovaan toteutukseen käyttäen monipuolisia työtapoja. Pikkulilla on auki maanantaista perjantaihin ja toimintaamme voi seurata Facebook-sivultamme. Osallistumme Hangon kaupungin liikuntapalveluiden juokse- ja leikit-tapahtumaan. Pikkulilla kiittää, Pikkulilla takkaa. Sitten meidän läntisen Uudenmaan retki palaa takaisin Espooseen. Kuullaan Yhteisötalo Espoon toiminnasta. Sitä ylläpitää Nice Hearts ry. Tule tutustumaan Nice Hearts ry:n koordinoimaan Yhteisötalo Espooseen. Meidät tunnettiin ennen nimellä Metalo. Nimi on vaihtunut, mutta toimintamme jatkuu ennallaan tutussa paikassa osoitteessa Terveyskuja 2B. Meidät löydät hyvien kulkuyhteyksien päästä Espoon keskuksesta. Juna-asemalta tultaessa
matka taittuu kävellen noin 10 minuutissa. Matinkylän ja Jorvin suunnista tultaessa pysäkit ovat talosta näköetäisyydellä. Yhteisötalo Espoon pääkohderyhmä ovat lapset, nuoret ja perheet sekä erityiskohderyhmänä maahan muuttaneet naiset. Kuitenkaan sulkematta ketään ulkopuolelle. Meille ovat kaikki tervetulleita vauvasta vaariin. Meillä kokoontuu viikoittain noin 25 eri ryhmää, joista osa on omaa toimintaamme ja osa yhteistyökumppaneidemme järjestämää. Ryhmät tarjoavat monipuolisesti erilaisia ja eri kohderyhmille suunnattuja harraste-, vertaistuki- ja perheryhmiä. Tarjoamme matalan kynnyksen toimintaa, joka lisää osallisuutta ja tukee sosiaalista vahvistumista. Omissa ryhmissämme tarjoamme koululaisille iltapäivä- ja harrastetoimintaa. Koululaisille on toimintaa myös loma-aikoina, leiri- ja työpajan muotoisesti. Meillä toimii myös avoin perheryhmä ja järjestämme teemallisia perhetapahtumia. Kaikki Yhteisötalo Espoon toiminta on avointa ja maksutonta. Yhteisötalolle on esteetön pääsy ja meiltä löytyy myös inva-WC. Talolla noudatetaan turvallisemman tilan periaatteita. Yhteisötalo on päihteetön. Tiloissamme on myös lastenvaatteiden kierrätyspiste, joista voit ottaa ilmaiseksi vaatteita ja tarvikkeita omaan tarpeeseen. Tavarat pisteelle tulevat lahjoituksina. Yhteisötalolla toimii myös Naisharts ry:n 2 naistyötä tuottavaa toimintamallia. Vahva nainen ja naapuriäiti toimintamallit. Kaikki Yhteisötalon toiminta kootaan kuukausiohjelmaan, joka julkaistaan jokaisen kuukauden vaihteessa. Toimintaamme voit seurata Facebook, Instagram ja TikTok-tileiltämme ja lisää tietoa meistä löytyy myös osoitteesta naisharts.com/Espoo. Tervetuloa meille sellaisena kuin olet. Sitten seuraavana Espoon tyttöjen talo. Moikka! Tervetuloa Espoon tyttöjen talolle. Meidän toiminta on suunnattu 10-28-vuotiaille nuorille tytöille sukupuolen moninaisuus huomioiden. Ja meillä on erilaista ryhmätoimintaa, eli meidän ryhmät on ikäryhmittäin, eli saattaa olla vaikka 13-15-vuotiaiden ryhmä tai yli 16-vuotiaiden ryhmä. Eli jos nuorten kanssa haluatte tulla tutustumaan, niin kannattaa varata meille ensimmäisenä tutustumisaika, jossa ohjaaja kertoo meidän ryhmätoiminnasta. Ja tällöin varmistetaan sitten se, että nuoret löytää oikeisiin ryhmiin. Meillä Espoon tyttöjen talo noudattaa myös turvallisemman tilan periaatteita. Niihin voi tutustua tarkemmin vaikka sitten täällä, kun tulee mukaan meidän toimintaan tai tutustumiseen. Meillä on tämän Leppävaaran talon lisäksi, meillä on toimintaa myös alueella, eli meillä on esimerkiksi Matinkylästä ryhmiä ja sitten on Espoon keskuksessa. Ja sen lisäksi meillä on ensisijaisesti tyttöhanke, joka on suunnattu taas vammaisille tytöille, eli pyritään saamaan heitä mukaan tähän meidän tyttöjen talotoimintaan.
Espoon tyttöjen talolle löytää niin, että me ollaan tässä Lintuvaaran tie 2, 4. kerroksessa Ohjaamotalossa. Eli hissillä pääsee 4. kerrokseen ja sitten meidän ovessa on tommonen tyttöjen talotarra, niin siitä näkee mihin on tulossa. Espoon tyttöjen talolle pääsee mukaan sillä lailla, että laittaa vaikka meille sähköpostia ja pyytää tutustumisaikaa, jolloin joku meistä ohjaajista ottaa tällöin vastaan ja esittelee talon tiloja ja kertoo toiminnasta tarkemmin. Espoon tyttöjen talon toiminta on päihteetöntä ja maksutonta, eli kaikki retket tai ryhmissä tarjottava välipala tai kaikenlainen toiminta, mitä ikinä tehdäänkään näissä ryhmissä, niin on aina maksutonta. Koska meidän toiminta on suunnattu tosiaan 10-28-vuotiaille nuorille, niin meille ei valitettavasti lapset pääse mukaan toimintaan, paitsi sitten jos meillä on erityisiä äitiryhmiä, tai sitten kun meillä on juhlia, meillä on aina pari kertaa vuodessa vähintään juhlat, eli meillä on tyttöjenpäiväjuhla, ja sitten meillä on vielä naistenpäiväjuhla, niihin saa tulla tädit ja kaikki, ja myös lapset on tervetulleita niihin. Tilojen esteettömyydestä sen verran, että me pyritään muokkaamaan ne aina mahdollisimman lähestyttäviksi kaikille, ja tänne tilaan pääsee hissillä kulkemaan myöskin. Ja meillä on invavesi. Lisätietoja meidän toiminnasta voi esimerkiksi löytää meidän tuolta nettisivuilta, eli www.espoontyttöjentalo.fi, ja sieltä löytyy meidän kaikkien ohjaajien yhteystiedot, ja voi olla meihin yhteydessä, että ihan mitä tahansa kysyttävää tulee meidän ryhmistä tai toiminnasta muuten, niin voi olla sitä kautta yhteydessä meihin. Ja muuten meidän toiminnasta näkee tietoa esimerkiksi Instagramin kautta, ja Facebookissa on myöskin Instagram-nimimerkki, meillä on Espoon tyttöjen talo, ja siellä näkee sitten meidän ryhmätoiminnasta ja muustakin arjesta lisätietoja. Hei, kiva kun kävit, ja tervetuloa uudestaan, ja saa olla yhteydessä meihin ihan pienelläkin kynnyksellä. Kyllä. Nähdään taas! Sitten seuraavana mennään seurakuntien tarjoamaan toimintaan. Eli paikallisilla seurakunnilla on monenlaista kohtaamiseen pohjautuvaa toimintaa. Nyt kuullaan tässä 2 eli espoolaisesta seurakunnasta kohtaamispaikkatoiminnan esittelyt, mutta kuten sanottua, niin siellä varmasti omalla paikkakunnalla toimii myös seurakunta, jolla on jotain vastaavanlaista toimintaa tarjolla, että kannattaa olla yhteydessä ja myös voi tuon chatin kautta kysyä meiltä, niin voi olla hyvinkin, että tiedämme vinkata jonkun tietyn juurikin. Eli ensinnäkin kuullaan Espoon Olarin seurakunnan Chaplen toiminnasta. Chaple sijaitsee Matinkylässä, kauppakeskus Isossa Omenassa. Tervetuloa Chapleen! Ja sitten meille vielä esittäytyy Espoonlahden seurakunta.